No niin, terve taas, se on uusi päivä ja uudet videot. Mulla on vähän asiaa ekaksi, eli mulla on ensimmäisenä mulla on vähän kurkku kipeä, mä en pysty kovin kaasti huutamaan B. Mä en tiedä kuuluuks, mulla on myös nuha pään päälle, että ei oo mitenkään kovin kiva yhdistellä. Mutta nyt ainakin tää video loppu ja mä sit pidän vaikka en mä nyt tuskin kovin suurta breikkiä osaa pitää. Pidetään jonkunlainen. No niin. Lend me your ears and fangs. Destroy this world so that the true Utopia can be born! Judgment Day has arrived! Aika ikävä. That's a solid performance for an old fart like you. No niin, pääsemme pelaamaan Dantella. Mikä tässä on huonoa sinänsä, niin sano vaan tyhjistä, siisti. Niin tota ei oo enää se tunnukin Swordmasterilla. Joo. Tää on pakko ottaa. Niin, et muistaakseni täällä ei ollut mitään ilmaisku, ellei ota kun täällä on tota niin erilaisia tyylejä. Täällä tyylejä. Dad.
dataa. Niin. Nerolla tuli tota niin tästä paina L:ää, niin se tuli siitä tota niin toi käsi. Niin. Dantella tulee joku erikoisliike. Esimerkiksi Tricksterillä se menee ton pikku spurtiin ja Sportmaster tekee tämmösen ihme. Tämmösen. Ja Royal Guardian vaan suojaa. Ja Gangslighter. Jaas. Vähän aseita noin. Tää on hienompi. Niin tosiaan niin täällä ei ole kunnon ilmaiskoja tuu vetämään Swordmasterille ja tälle. Se on vähän heikko. Pääsee nopeasti eteenpäin. No niin. Ai mitä? Ei.
tänne sieltä.